Мидин той ми что за тело палклах ей тут радни койт. Санам спасибо от сура сей вот час радос. Той вот там бягет, да хью ведь сатосит. Сердя мой той же к ште мой, к шпериоде капань, где ж ты че за сюндун пяевен канман. Видишь кандеп конкурсан и че за луги йодин тяхт. Кай кучо линип войму сада лах як скирьян. Конкурсан сян дойден полхи теди штате демба. Periodiikkakustantamo on jo monen vuoden sisällä ilahduttanut Karjalan asukkaita kirjoilla ja lehdellä suomen, karjalan ja vepsän kielellä. Kustantamon syntymäpäivän kynnyksellä sen työntekijät järjestävät kilpailun, johon voi osallistua jokainen kustantamon julkaisemia kirjoja lukenut henkilö. Kilpailun voittajat saavat kirjoja, joita ei pysty hankkimaan edes periodiikan verkkokaupasta. Ensimmäisenä heinäkuuta periodika kustantamo täyttää 29 vuotta ja mielestämme tämä on paras syy järjestää kilpailun. Me kutsumme lukijamme tehdä palautetta periodikan julkaisemista kirjoista ja tämä kilpailu tapahtuu sosiaalimediassa, sosiaaliverkossa Vkontakti, Facebook tai Instagram. Lukijan pitää ottaa video tai kirjoittaa postaus periodikan kirjasta, tehdä palaute, sitten lisää postaukseen hashtagi minun periodika. Ja me valitsemme voittaja ensimmäisenä heinäkuuta. Kustantamon työntekijät eivät kerro, mitä kirjalahjoja he valmistivat, ja tästä aivan varmasti tulee yllätys voittajille. Kilpailun järjestäjät kehottavat kilpailuun osallistujia jättämään palautetta periodikan kirjoista suomeksi, karjalaksi tai vepseksi. Venäjänkieliset palautteet ovat kuitenkin myös tervetulleita.